Ai, sinäkin aiot ostaa tämän pöydän? Joo. No, se maksaisi 25 euroa. Niin kallista! No, tämä on kumminkin meidän erikoispöytä. No, selvä. Tuossa. Kiitos! Saat sen pöydän. Kotona. Minneköhän mä tämän pöydän laitan? No, sopisikohan se tuonne. Tai sitten minun sängyn viereen. No, tässähän on oikein hyvä paikka sille. Nyt voin järkätä minun taloani. Järkäysten jälkeen. Ehkä minun pitäisi käydä ostamassa vähän lisää huonekaluja, koska kaikki jäi sinne mun huoneeseen. Mä otin vaan tärkeimmät mukaan. No. Ei auta muu kuin vain lähteä ostamaan. Oho. Mä ehkä voisin ostaa nämä kaikki. Ei se nyt niin kalliiksi voi tulla. Ja hostalla on pöytä, jossa on ruokaa. Noin. Kassalle siis. Hei. Hei. Mitä sinulle saisi olla? Au. Au. Mitä sinulle saisi olla? No mä ostaisin nää kaikki. Okei. Se tekisi 50 euroa. No ei nyt en kallista. Tämmöseen väärän verrattuna. No niin. Ei hirveesti. Tossa. Kiitos! Jatka matkaasi. Joo joo. Ehkä mä taisin ostaa vähän liikaa tavaroita. No, mä ostin myös mun lemmikeleten. Ei voi olla ikinä liikaa tavaroita. Mutta nyt voin järkkäämään nämä kaikki tavarat. Mutta mä oon ehkä järkännyt noin yhden aikoihin illalla. On vasta valmista, mutta no. Eiköhän jatketa järkkäilyjä. Järkkäilyn jälkeen. Minun pitäisi mennä nukkumaan. Aamulla. Onneksi se oli vain unta. Mutta olikohan ihan fiksua karatakaan kotoa? Nyt ihan varmasti äiti ja isä etsii mua. Mutta no, oma pahan on mikansa, että ei päästä mua mihinkään, joten sitten minä lähden itse. Eikö sinä auta muukaan? Mutta no, aamupalakait pitäisi niinku järkätä pöytään, että mun lemmikit pääsee syömään, nimittäin mulla on jo nälkä. Noin, ruoka on valmista. Nyt vain pitää mennä herättämään lemmikit. Herätyslemmikit, teillä on aamupala pöydässä. Aamupala. Jee! Oho.
Onko se jotain hyvää? Kyllä se on aika hyvää ruokaa. Jee! Äkkiä syömään! Että, Pepe! Noin. Te myös syömään. Niin. Onko se jotain hyvää? Todella hyvää. Jee! Sinä myös. Mä en jaksa. Mutta nyt syömään. Se on sitä sun lemppariruokaa. Jee! Täälläkö sitä ollaan ottamassa ruokaa? Se on valmiiksi. Se on valmiiksi jo pöydässä, joten alkakaa syömään. Oh! Oho. Ei se ollut mitään muuta kuin venvahinko. Oletko kunnossa? Komppimoppi, are you okay? I'm fine. Mun nokka jäi jumiin. Nonni. Nytten takaisin pöytään. Okei. Pöytään ei tarkoita sitä, että tehdään pitää mennä niinku pöydälle seisomaan, vaan pöydän ääreen. Sillä että te menette penkkiin. Nyt mä tajusin. Noniin. Noin. Ja sinä vielä. Noniin, alkakaa syömään. Syöty. Sä oot joku apina. En oo, mä oon kirahvi. Mäkin oon syönyt. Sitten vielä minä. Nyt kun te olette syöneet, niin te voisitte vaikka mennä leikkimään jotain. Okei. Leikitään piilosta. Piilosta? Se on lasten leikkiä. Hei, me ollaan vielä pentuja, hei. Pitää mennä leikkiin. No me ainakin laske. Te olette niin hyviä piiloutumaa. Niin mä en löydä teitä ikinä. Yksi. Menkää piiloon. Kaksi. Kolme. Viisi. Kuusi. 7, 8, 9, 10. Tää piilossa toi ei, täältä tullaan. Etsi vain. Ei ne nyt hirveän vaikeissa piilossa ole. Au! Missäköhän ne voi olla? Ei ole tuolla. Onko täällä? Löysin! Vihdoin ja viimeisen löysit mut. Tuolla oli ahdasta. No mitä itse halusit sinne? Mistä mä voisin tietää, onko siellä ahdasta? No et mistään. Niin, joten... Sun pitää jatkaa etsintää. Joo. Miksi sä halusit sellaisen ahtaaseen paikkaan? Tiedätkö, että ahtaissa paikoissa ei saisi olla kauaa, koska silloin voi ahdistua sinne ja kuolla, koska on liian ahdasta. Ymmärsitkö, että sinun olisi pitänyt tulla pois sieltä? No mistä mä olisin voinut sen tietää? No, et mistään, kun sinulla ei olla kerrottu siitä. Mutta lupaathan, että et enää ikinä mene tuommoisiin paikkoihin, minne ei ole lupa oikeasti mennä. Joo. No, etsi sinäkin.
Minä menen laskemaan matikan tehtäviä. Pölyistä. Tuohon. Ja A plus D on C. Ja C plus D on... A. Noin. Ja sitten tuo kerta. Meidän pitää laskea tämä numero sit ja kertoa se vastaus tällä. Ja tämä kerto vastaus lisätään tähän ja tämä vastaus kerrataan tällä. Tämähän on vaikeaa. No, ehkä ei minun tarvitse koko päivää laskea matikan tehtäviä, kun minun pitää siivotakin täällä. Täällä on niin pölyistä. On ollut pohja. Siivousten jälkeen valmista tuli. Löysin! Hei, sulla kesti tunti, että sä löysit mut. No, miten itse menit niin vaikea piiloon? Au! Kaikki kaatuilee tällä, joten nyt nukkumaan jokainen. Jokainen. Minä käyn ensin ostamassa teille lemmikeille ihan iki oman sängyn. Mutta tähän on teidät nukkumaan tuossa. Auringonottotuolilla. Okei, mä menen nukkumaan jo. Sama. Niin mäkin. Hyvä. Ne lähti nukkumaan. Lähtee aina kun minä sanon, koska he ovat minun lemmikkejäni. Nyt minun pitää lähteä sinne kauppaan. Minä en pääse tästä enää. Noin. Kauppareissun jälkeen. Onpas tämä tosi mukava sänky. Mutta mihin minä asetan sen? Tässähän voisi olla hyvä paikka. Mutta nyt minun vain pitää siirtää lemmikkini siihen. Oho. Pannaan tämä nyt tänne, tämä sydän, että kaikki mahtuvat nukkumaan. Ja se on tässä. Noin. Nyt minunkin pitää mennä nukkumaan. Onko tämä suklaata? Ei, se on vain tyyny. Olisin ihan kun olisin haistanut suklaata täällä. Oo. Liikkuko toi? Au. Nyt tää sänky liikkuu. Vai näenkö mä unta? No. Mä näen unta. Ihan 100 varmasti unta. Nyt mä käyn vain tarkistaa, että onko omistajalle tapahtunut mitään. Huh, onneksi hän on vielä tallella. Mitä ihmettä, nyt se katosi? Nyt se onneksi palasi takaisin. Mutta nyt mä lähden nukkumaan. Tai, no, mä lyön itseäni. Joo, nyt mä lyön itseäni. Au! Onneksi se oli vain unta. Ja mulla oli tytön ääni siinä. Apua. No, pannaan se tuohon.
Aamulla. Olipas makeat torkut. Nyt minun pitää mennä rakentamaan meidän uutta pihaa. Tai no, eihän meidän piha edes ole tullutkaan vielä. Kiitos kun katsoit tämän videon. Se olisi ensi videon moikka. Ja mä oon LPS-kanelikettu. Ja tervetuloa mun kanavalle. Jos oot uusi kanavalla, tervetuloa. Ja muistakaa painaa sitä motinappulaa, eli peukkua. Mutta joo. Se olisi ensi videolla. Moikka! Olipa paha uni. Ja nytten te saatte nähdä failit, mitä tässä videossa tapahtui. Niinku, kun tää oli niinku ottamassa silleen niinku tälleen, mutta sitten tää jäi pyrstöön kiinni, niin sitten tää kaatui niinku näin. Joten, ja sitten jos te huomasitte tuon kohdan, niin se ei ollut tarkoitus, niinku kaikki jotka kaatuu, niin se ei ollut tarkoitus. Ja joo. Ja kiitos kun katsoit tämän videon, se olisi moikkaa!